Tuossa on viikko vierähtänyt edellisen videon kaivuista ja tuossa on äijät on sillä väliin tehnyt koimonttia ja ne tuosta löysi ihan lupaavalla sen paikan. Tänään vähän syvennetään sitä ja maskata ja katsotaan, onhan siinä varmasti kultaa. Meillä on rännit jo tuotu tontille, mutta ei vielä kasata niitä, niin kun ollaan vähän parempi käsitys, mistä katsii kaivaa. Joo. Tuossa alla se paikka, mistä me Mistä ne kivet on tullut siihen? Niin tämä. Niin te oot tuosta ylhäältä tiputtellut alas. Niin kato, kun oli vähän tukena, ettei nuo iso kivi. Joo. Kyllä sitä lähdet pyöri. Liinalla kiviä siirtelemään. Katsotaan miten tässä käy. No, eilen siirtänyt näitä. Tuo isonkin tuosta. Niin. Katsotaan. Ja nyt. Saa nyt katsoa. Nyt lähtee vielä vähän tuossa. Lapikoleen. Saiko se käännettyä siihen? No joo, sehän on melkein valmiin. Ei haittaa se menee. Melkein. Oi. Mutta melkein. Mutta nyt me saamme, kun se on lähempänä. Joo. Toinen aikamaa. No niin, tämmönen reikä saatiin aikaan. Sieltä tuommoinen ämpärille ja alkaa olla tällä semmisti hasardi tämä kuoppa kivet on tässä. Tiputeltiin tuosta äsken noita isompia pois. Sitten lähdetään ihmettelemään tuonne vaskuun paikalle. Missä se vasku oli muuten? No se on siellä. Ai se on siellä, no niin. Vaskuun paikalle ihmettelemään, että mitä tuossa ämpärissä on. Unohtui tosiaan kertoa tuossa, tai no mainittiin myös sitten, että ne löysi jotakin tuosta montusta jo eilen. Kun ne oli kaksistaan täällä tekemässä semmosia ihan hyvän näköisen pikkuhipun. Ei se nyt oo tuskin edes 0,1, mutta pointti oli, että se oli aika karkea. Että lupa on hyvä ja nyt ollaan käytetty pikkusen syvempää ja pikkusen rouvimpaa maata. Hiekka itsessään ei näytä kyllä mitenkään kauhean erikoiselta. Jokin soraa, että vähän samannäköistä mitä tuossa Jannen puolella on. Ja rupeas tuossa nyt vaskaamaan tuon sitten. Joo. Niin. Pikkusen olisi niinku rautaa, mutta ei siellä kyllä vieläkään kultaa näy. Alkaa vähän epäilyttämään tuo kohta. Että mikä on se montun tarina? Ei siinä ainakaan tässä on, mutta siinä on kyllä rautaa. Ja yksi semmoinen vähän isompikin rautamulikka on siinä. On kyllä vaikea sanoa. Monttu syvenee ja tuommoista ruskea hiekkaa alkoi tulla jo tuossa Arto äsken otti vaskaukseen ja siinä oli kyllä ihan hyvän näköinen hippi jo. Jolla nyt niinku polttelee. Oho, sieltähän lähtee jo seuraavakin. Kato. Joo. Niin tuolla nyt Ari on nyt tuolla jossakin niin vaskaamassa. Tuommoista ruostetta otettiin tuosta, mitä tuolla reunalla tulee. Katsotaan, mikä siinä on, kun Jannen puolella tuossa naapurin valtauksella siis, niin sieltähän tuli ihan hyvistä ruosteista tuntuu olevan siinä. Nyt kokeillaan, olisiko täällä sama keissi vai mikä. Joo, jatketaan mörmisi. Semmonen monttu. Jaa, minäkään minkä mä tutkin. Mä otin tuosta, kun on mukava kiinni. Niin tämä.
Kaivettiin tuossa vähän alemmas ja syvemmälle ja nyt otettiin taas uusi ämpärille. Arto on sitten jo 2 tosi komeaa hippua löytänyt. Mä laitan kuvan tähän vaikka tähän nytten. Ja joo, tosiaan vähän hankala kun me vuorotellen vaskataan, niin me en tietenkään pysty olla kuvaamassa silloin kun hän vaskaa. Ja nyt täytyy toivoa, että mulla tässä olisi, tää on samaa maata kuitenkin. Niin. Ja ne ei ollut edes mitään ihan hengettömiä, että ne oli ihan kunnon, alkoi olla niinku muutama milliä jo pituutta. Että jännäksi alkaa mennä. Että tosi harvakseltaan näyttäisi tulevan, mutta sitten kun se tulee, se on aina kerralla vähän isompi näköjään tossa kohtaa. Toivotaan, että nyt sattuisi kohdilleen. Ei kun ruvetaan vaskaamaan. No joo, vaskailin tuon ämpärillisen ja yksi aivan onnettoman pieni hengetön, jonka kyllä on tosi vaikea nähdä, mutta kyllä se siellä on aivan tuolla kärjessä. Tuskin erouttuu, mutta siellä se on. Rautaa näkyy taas jonkun verran murrusena, mutta kyllä on nihkeä. Kyllä on ainakin vielä hyvin nihkeä on tämä minun vaskooni. On kyllä. Se alkaa jo epäilemään omia vaskaustaitoja, kun kaveri vetää isoja hippuja ja itse et oikein lyö mitään. Joo, mutta meipä lähden katsomaan takaisin. Katohan aurinkokin riittää. Mut joo, lähden tästä takaisin niin tutkimaan. Joo. Aika rosoa, mutta onko se neisselikään? Näytti rautakiveltä. Näytti rautakiveltä aluksi, mutta ei se vissiin. Rautakoru. No niin, tässä vaskailin koin monttua sieltä ja sieltä ämpärillistä. Ensinnäkin tuli tämmönen ihan kunnon rautakivi. Laitan ehkä kuvan tästä. Mutta mikä tärkeämpää, niin löytyi tommonen ihan näkyvä hengetön, tuo jo vähän ehkä hengetöntä isompi. Jotakin havaintoja kullasta siinä montusta. Ei se tyhjä ole onneksi. Vähän välistä epäiltä, mutta tuntuu, että aina kun tulee, niin se on pikkusen karkeampaa heti. Tää on paljon isompia kuin niin nämä, no hengettömiä nämä kai vielä on, mutta nämä on vähän isompia kuin atomit, sanotaanko semmoiset pienet pisteet, mitä joskus näkyy, että on. Mutta kyllä siinä näköjään on toi verran, että pitää vissiin kaivaa vaan vielä syömällä ja toivoa, että se rikastus nyt pikkusen näissä. Jos per ämpärissä vähän enemmän. No kyllä onneksi aika isoja, ettei sitä tarvitse kyllä olla monta ämpärissä, että se nyt mielenkiintoa piettää yllä. Joo. Ja mikä se on Artola viiliksi, että nyt kun alkoi vähän löytymäänkin jotakin. No sehän innosti. Eikö nää hoksut kultakuumet tullut? Joo. Mä rautakangilla yritin mitata ja työnsin sehän suussa. Joo. Koetat saada se veen kiertää ympyrää siellä. Ihan kallistelemalla. Se on hyvin hellästi se. Just noin, mutta vielä hellemmin kun saat se menemään. Se pitäisi lähteä kuljettaa hiekkaa sieltä pikkuhiljaa sieltä toisesta reunasta toiseen reunaan suuntaan. Silloin se paljastuu siitä. Joo, täällä lähdetään pikkuhiljaa kävelemään poispäin. Mä aikaisemmin laitoin tänne hommapakettiin. Ja ihan, vaikka nyt ei ehkä grammoissa niinkään paljon löytynyt, mutta ihan hyvän kokoisia muutama. Seuraavaksi siihen voisi sitten alkaa ränniä laittelemaan ja pääsis siihen vähän sitten kokeilemaan niinku
vähän isompaa kuutiomäärää. Se on kuitenkin tuommoinen vaskaus, niin se on vain 10 litraa. Tai jo niin kuin litroissa puhutaan, että sitä on vaikea sanoa, jos se sopivasti on kokkareista. Niin sehän kyllä saattaa olla yhdessä lapiollisessa kaikkiaan. Siksi pitäisi rännittää aina. Tai niin kuin ennen kuin antaa mitään kunnon lopullista tuomiota, niin vähintään se kuutiometri, mielellään enemmänkin, niin olisi sitten niin kuin kunnon näyte. Joo. Mutta eipä siinä aleta katselemaan seuraavia hommia sitten.